Hyvää huomenta. Mun kello on 8:15, eli voidaan aloitella. Siellä varmaan vielä on muutamia ihmisiä tulematta, mutta lähdetään vaan, niin pysytään aikataulussa. Mun nimi on Boris Atte Reforest Finland Oy:stä ja nyt sitten seuraavan 40-minuuttisen ajan kerron teille tämmöisestä aiheesta kuin vastuullisuusväittämät. Eli mennään vähän tuohon uusiin ja muutoksiin, mitä tulee tähän niin kuin vastuullisuuteen ja siihen, mitä siitä saa sanoa. Tosiaan kysymyksiä saa esittää tuonne chattiin. Yritän niihin vastailla. Tuossa on sellainen suurin piirtein 5 minuuttia lopussa sille varattu aikaa. Jos ei kaikki ehditä, niin voidaan palata kysymyksiin sitten myöhemmin, vaikka sähköpostitse tai puhelimitsekin. Ja tämä nauhoitetaan, tämä webinaari lähetetään teille osallistujille sitten tallenne tästä ja noin matskut myöhemmin. Ei oikeastaan muuta kuin toivottavasti saatte tästä sitten jotain irti. Yes, eli agendalla nyt sitten tähän seuraavaan 40 minuuttiin nopeasti esittäydyn ja esittelen meidän yrityksen ja sitten jutellaan tästä vihreän siirtymän kuluttajansuojadirektiivistä, miksi, kenelle ja mitä nyt sitten oikeastaan muuttuu. Käydään vähän sitä niin sanottua mustaa listaa läpi, että mitä ei saa enää sanoa ja milloin. Ja sitten tuossa loppupuolella vähän katsotaan enemmän, että miten siihen muutokseen tulisi valmistautua, miten siihen tulisi suhtautua ja onko siinä jotain mahdollista niin kuin saada esimerkiksi saavuttaa jonkinlaista kilpailuetua sillä että tämmöisiä muutoksia tulee. Yes. Ja lyhykäisyydessään ekaksi Reforestista, tosiaan täältä Tampereelta kotoisin oleva yritys 20 vuonna perustettu. Vastuullisuusalan asiantuntijatöitä tehdään ja pyritään tekemään niitä mahdollisimman selkeästi ja niin kuin ymmärrettävästi ja sillain tehokkaasti asiakkaitamme auttaen. Pyrin tässä webinaarissakin välttämään sellaista konsulttijargonia ja katsotaan, että miten sitten siinä onnistuu, koska sitä tässä alalla aika paljon on, mutta siihen ainakin pyritään. Meidän palvelut koostuu oikeastaan niin kuin 3 eri osasta, eli tämän niin kuin hiilijalanjäljen laskennan ympärillä tosi paljon touhutaan, organisaatioiden laskentojen lisäksi EPD:itä, ympäristöselosteita, kaikkia tämmöisiä muita juttuja niin kuin tuotteille ja palveluille ja monenlaista muuta. Sitten tässä niin kuin vastuullisuusraportoinnissa tehdään hyvin monenlaista erilaista vastuullisuusraporttia yrityksille, vastuullisuusstrategioita, näitä erilaisia olennaisuusanalyysejä ja niin poispäin. Ja sitten tosiaan tämä viestintäkin menee vahvasti sinne laariin. Ja sitten meiltä saa myös ulkoistettuja vastuullisuusasiantuntijoita, jos yritykset haluaa niin sanotusti niin kuin oman tekijän, niin meidän kautta pystytään sitten niitä myös saamaan. Ja asiakkaista ehkä vielä sen verran, että tosi silloin alariippumattomasti on päästy näitä juttuja pitkään tekemään. Ehkä siellä jonkun verran just se valmistava teollisuus nousee enemmän esiin, mutta sitten löytyy jääkiekkojoukkuetta ja hotellia ja vaikka minkälaista muuta yritystä aika lailla niin kuin kaikilta mahdollisilta aloilta ja koko luokkojakin löytyy sitten niin kuin hyvin monenlaista. Mutta se lyhykäisyydessään meistä ja sitten päästään tähän itse asiaan, eli vihreän siirtymän kuluttajansuojadirektiiviin. Se on täysharmonisoiva direktiivi, joka on tullut tai annettu jo tuossa 2024 vuonna. Ja täysharmonisoivalla tarkoitetaan siis sitä, että siinä ei ole kansallista liikkumavaraa. Eli periaatteessa kaikki EU-jäsenvaltiot, niin kuin samalla tavalla se pitäisi sinne lainsäädäntöön saada ja ei saa sitä direktiivin säännöksistä niin kuin poiketa. Se täytäntöön pannaan Suomessa muuttamalla kuluttajansuojalakia ja sitten muutoksilla tähän valtioneuvoston asetukseen, mitkä nimenomaan on näitä niin kuin kuluttajan kannalta sopimattomia menettelyitä, eli niitä niin sanottua sitä mustaa listaa tai niitä asioita, mitä ei saa missään tapauksessa sitten jatkossa enää sanoa, ja mä niitä tuossa sitten loppupuolella vähän tarkemmin käyn läpi. No englanniksi kuulee
puhutaan tämmöistä ECGT:stä tai Empowering Consumers for the Green Transition, mutta ehkä Suomessa se ECGT menee vähän jargonin puolelle, että just tämä vihreän siirtymän kuluttajansuojadirektiivi on ehkä juuri se, mistä nyt tässä niin kuin puhutaan. Ja sitten on hyvä huomioida tuossa kohta vielä pari sanaa on sitä lisää, että tämä on eri asia kuin tämä viherväittämädirektiivi tai Green Claims-direktiivi, mistä on puhuttu kans jo niin kuin hyvin pitkään. Tämän vihreän siirtymän kuluttajansuojadirektiivin kanssa tulee muitakin muutoksia tai kestävän kehityksen muutoksia samaan aikaan, niistäkin pari sanaa tuossa kohta, mutta niin kuin hyvä huomata, että siis tämä vihreän siirtymän direktiivi pitää täytäntöön panna ensi kuussa ja tämän soveltaminen alkaa syyskuussa ja siitä ollaan niin kuin tällä hetkellä tosi ehdottomia, että siihen ei mitään siirtymäaikoja tuu tai mitään muuta, että näitä kaikkia uusia säännöksiä, mitä kohta tuossa kerron, niin syyskuussa pakkaukset, mitä löytyy kaupoista, nettisivuviestit, mitä on ja niin poispäin, niin ne täytyy olla tämän uuden niin kuin säännösten ja lainsäädäntöjen mukaisia. Eli aikataulu on aika tiukka. Yes. No oikeastaan tämä homma etenee sillain, että tuossa viime lokakuussa tuli tämä työryhmän mietintö tästä kuluttajansuojan uudistamisesta, mistä näitä pykäliä nyt sitten löytyy ja käydään niitä tuossa vähän kohta läpi. Ensi viikolla hallituksen esitys olisi tarkoitus mennä niin kuin eduskunnalle tästä muutoksesta. Ja sitten tosiaan niin se täytäntöönpano 27.3. viimeistään, eli aikataulu on niin kuin äärimmäisen tiukka. Tuo työryhmämietintö on saatavilla, eli se tuossa kun lähetän teille nuo materiaalit, niin se löytyy sieltä ja sitä voi sitten sieltä niin kuin tarkemmin katsella. Ja sanoin, että se on se täysharmonisoiva direktiivi, että ne on niin kuin kaikissa maissa samat, niin joo, mutta toki sitten se, miten sitä direktiiviä tulkitaan sinne lainsäädäntöön, niin siinä voi jotain pieniä pykälien niin kuin semmoisia vivahdeeroja vielä tulla ja ne voi nyt sitten vielä tässä loppumetreillä tällä samalla lakiesityksellä sitten täytäntöön pannaan tavaroiden korjaamisdirektiiviä ja sellaista tiedonantovelvollisuutta virhevastuusta, takuuajoista ja niin poispäin. Niitä nyt ei sitten tässä webinaarissa sen enempää käsitellä. Mainitsin siitä Green Claimsista ja siitä on hyvä ottaa muutama sana oikeastaan vielä tuohon alkuun. Eli nyt tässä webinaarissa ja tällä aikataululla tänä vuonna puhutaan tästä vihreän siirtymän kuluttajansuojasta, joka nimenomaan muuttaa niitä kuluttajansuojan pelisääntöjä ja näitä tämmöisiä ympäristöväitteitä ja kestävyysmerkkejä, mutta tässä samaan aikaan on paljon ollut puhetta tästä Green Claims-direktiivistä, joka sitten enemmän niin kuin rakentaisi sitä prosessia sille, että miten näitä väitteitä pitää todentaa ja esittää, että ne olisi niin kuin vertailukelpoisia ja valvottavia. Mutta siis niin oikeastaan se isoin ero, mikä on niin hyvä, jos näitä asioita vaikka googlailee tai selvittelee itse, niin hyvä niin ymmärtää, niin se vihreän siirtymän kuluttajansuojadirektiivi on jo annettu ja se nyt tulee sitten varmasti Suomen lainsäädäntöön on syyskuussa ja tämä Green Claims niin kuin veivaa edelleen edes takaisin, että jostain vaiheessa sitä oltiin vetämässä jo kokonaan pois EUsta, mutta ilmeisesti se on nyt niin kuin edelleen valmistelussa, mitään aikataulua sen tulemiseen ei toistaiseksi ole, että se on vielä sitten epäselvä ja ei nyt varmasti ainakaan niin kuin millään tänä vuonna tule vaikuttaa sitten vielä. Mutta tällä hetkellä tai tässä nyt sitten ollaan nimenomaan tämän vihreän siirtymän kuluttajansuojan ympärillä, mistä nyt puhutaan. Ja sitten tosiaan pari sanaa niistä muista. Sillä samalla kansallisella paketilla tosiaan täytäntöön pannaan nyt sitten esimerkiksi tavaroiden korjaamista koskeva EU-direktiivi ja sekin tietysti niin kuin tämmöisiin korjaamisasioihin, takuuasioihin ja muihin tuo omia semmoisia detaljejaan, mihin kannattaa myös kiinnittää huomioon, mutta nyt sitten keskitytään enemmän tuohon niin kuin vihreän siirtymän kuluttajansuojaan ja niihin viestinnällisiin asioihin, mitä saa sanoa ja ei saa, ei niinkään niihin korjausdirektiivin pykäliin tässä webinaarissa. Yes, se alustuksena siitä ja sitten päästään oikeastaan siihen asiaan, että miksi tämmöistä direktiiviä nyt ollaan tässä tuomassa ja miksi sitä kuluttajansuojaa ollaan
niin kuin muuttamassa. Ja ehkä nyt ensimmäisenä hyvä huomio on se, että se on nimenomaan kuluttajan suoja. Eli tämähän on niin kuin hyvin vahvasti B2C-yrityksille tai niin kuin suoraan kuluttajille tuotteita tai palveluita myyville yrityksille kohdennettu direktiivi. Ja säädökset, ja se johtuu varmastikin, tai se tausta siellä on se, että kuluttajien tietämys on aika heikkoa näistä vastuullisuusasioista, niillä tosi paljon nykyään markkinoidaan, ja sitten ylipäänsä niin kuluttajien usko näihin vastuullisuusväittämiin on hyvin, hyvin vähäistä. Mä tuossa kohta näytän sitä pari esimerkkiä. Kulutuskäyttäytyminen, ihmiset sanoo vahvasti, että tämmöisellä vastuullisuudella on niin kuin merkitystä siihen kulutuskäyttäytymiseen, ja että ne jopa niin kuin vaikuttaa ostopäätöksiin toiset asiat, mutta sitten taas toisaalta ehkä sanat ja teot ei välttämättä aina ihan kohtaan näissä, kun mietitään tosiaan Sheinejä ja Temuja, niin siinä, että kuinka paljon ne kuluttajat oikeasti on valmiita esimerkiksi niin kuin maksaa preemioa tämmöisistä vastuullisuusväittämistä, niin siinä on varmasti vielä aika iso gappi, mutta toisaalta varmasti se, että saataisiin sitä tarkempaa tietoa, luotettavampaa tietoa niistä yritysten vastuullisuustoimista ja muista, niin se auttaisi myös siihen, että se vaikuttaisi siihen kulutuskäyttäytymiseen positiivisesti. Joo, niin kuin sanottu, vahvasti tämä ympäristömarkkinointisääntely on sitä B2C-lähtöistä, mutta toki sitten niin kuin monet, tai vaikka harhaanjohtava markkinointia, ne on yhtä lailla kielletty business to business tai yritysten välisissä kaupassa ja markkinoinnissa, että ei siinä mielessä hekään täältä ole mitenkään poissuljettuja näiltä asioita. Siitä pari sanaa, että mitä tuossa just noista kuluttajista sanoin. FIPS on tämmöinen Pohjoismaiden suurin yritysvastuuverkosto, mihin Reforestikin kuuluu. Ja tästä on itse asiassa jo vähän niin kuin iäkkäämpi 22 tehty tutkimus, mutta jo silloin niin kuin hyvin vahvasti kuluttajat oli sitä mieltä, että tuotteen vastuullisuus ohjaa sitä kulutuspäätöstä, ja sitten se, että mitä siltä, niin kuin miten pyrittiin tai miten myyjä tai valmistaja voisi sitten niin kuin auttaa tekemään sitä vastuullista valintaa, niin nimenomaan sieltä nousi esiin esimerkiksi tämä tuottamalla sitä niin kuin vastuullisuutta näkyvästi esille ja tarjoamalla esimerkiksi vertailuja ja niin poispäin. Ja siihen tällä nyt sitten näillä muutoksilla aika paljon pyritäänkin, että se vastuullisuustieto olisi oltava esillä, se olisi niin kuin luotettavaa ja sitä sitten niin kuin tarjottaisiin vähän eri tavalla kuin tähän mennessä. Ja kenelle nyt sitten oikeastaan tuossa jo mainitsinkin, mutta ensikädessä tosiaan niitä kuluttajatuotteita ja kuluttajapalveluita myyville yrityksille. Tässä lainsäädännössä puhutaan elinkeinoharjoittajasta, mutta siis periaatteessa nuo B2C-yritykset on se, ketä tämä nyt niin kuin vahvimmin koskee. Eli niin kuin puhdasta kuluttajaoikeutta, ei suoraan sitä business-to-business-vaikutusta, mutta ehkä se on niin kuin hyvä tietysti business-to-business-yritystenkin tähän ihan yhtä lailla varautua. Ja just sitten esimerkiksi, jos mietitään jotain tuommoista B2B-komponenttia, toimitetaan toiselle yritykselle tai komponenttia, joka menee vaikka sitten lopulta johonkin kuluttajatuotteeseen, niin ihan yhtä laillahan siellä se vastuullisuus ja viestintä ja läpinäkyvyys pitää olla kunnossa ja väittämät pitää olla kunnossa, että ei tästä sillain niin kuin en missään nimessä B2B-yrityksellä lähtisi tätä niin kuin ihan olen niin kuin tarkastamatta näitä asioita, miten meillä on se viestintä ja asiat niin kuin tässä sitten hoidettu näissä jutuissa. Ja tietysti sitten tämän lisäksi, että se B2B-puolelta äkkiä valuu tuotteet, palvelut sinne kuluttajillekin, niin sitten tietysti just tämmöinen esimerkiksi lakisopimattomista menettelyistä kieltää näitä samoja asioita, esimerkiksi niin kuin paikkaansa pitämättömistä ympäristöväitteistä, että eihän niitä nyt muutenkaan niin kuin hyvä olisi väittää eikä saisi väittää. Yes. Sitten oikeastaan pari termiä ennen kuin mennään siihen itse listaan, että mitä saa sanoa ja mitä ei saa sanoa. Pari tuommoista termiä, mitkä on niin kuin hyvä ymmärtää, mitkä ehkä tässä on tullut uutena ja muutenkin toistuu tässä lainsäädännön lisäyksissä kautta muutoksissa. Ja ensimmäisenä tietysti se ympäristöväittämä, mistä puhutaan. Eli periaatteessa sillä meinataan viestiä tai tietoa, jonka esittäminen ei ole pakollista ja joka on esitetty markkinoinnissa tai asiakassuhteessa.
sillä viestillä luodaan vaikutelma, että sillä hyödykkeellä, eli sillä mitä nyt sitten ikinä myydäänkään, niin on myönteinen tai myönteisempi vaikutus ympäristöön, tai sillä on vähemmän haitallinen vaikutus kuin jollain verrokilla, tai sitten kolmantena, että sillä ei ole vaikutusta, eli se ei kuluta luonnonvaroja tai jotain muuta vastaavaa. Ja se tosiaan pitää liittyä niihin kulutushyödykkeiden tarjontaan, myyntiin tai markkinointiin siltä elinkeinoharjoittajalta kuluttajalle, eli siltä B2C-yritykseltä kuluttajalle. Silloin se niin kuin täyttää sen ympäristöväittämän kriteerit se asia. Ja väittämä tai väite nyt on periaatteessa niin kuin todennettu fakta. Ja toinen semmoinen olennainen termi, aika tämmöinen hirviö voisi sanoa, mutta kuitenkin tunnustettu erinomainen ympäristönsuojelullinen taso, tämmöisestä siellä puhutaan. Ja sillä viitataan periaatteessa siihen, että se ympäristöväittämä, eli se mitä tuossa äsken nyt mainitsin, niin ylittää sen semmoisen lakisääteisen minimitason. Eli tuotteen palvelun niin kuin ympäristönsuojelullinen taso on todennettu jonkun tämmöisen virallisen riippumattoman sertifikaatin avulla ja ylittää muutenkin sitten sen minimitason, mitä sitä vaaditaan. Ja tämä on nyt yksi kohta, mitä tuossa muutoksissa sitten oikeastaan tulee, että niillä pitäisi olla sellaisia niin sanottuja virallisia ympäristömerkkejä tai sertifikaatteja, jos näille tuotteille haetaan, että varmasti aika iso osa näistä tämmöisistä vähän epävirallisemmista leimoista tai merkeistä häviää. Ja siellä on nyt mainittu nimenomaan niin kuin Joutsenmerkki tai EU:n ympäristömerkki, että mitkä olisi sellaisia virallisia, mutta mitään tarkkaa listaa ei oikeastaan vielä siitä, että mitkä kaikki merkit tästä nyt sitten niin kuin säilyy näistä tuotteista, mutta siinä kannattaa olla aika tarkkana, että jos on jotain semmoisia hiilineutraali- tai ympäristömerkkejä, mitkä ei ole välttämättä niin kuin mitään tämmöisiä valtiotason kolmannen osapuolen verifioimia ja muuta, niin ne voi olla, että ne ei niin kuin jatkossa enää oikein hirveän hyvin sitten kelpaa. Ja sitten tietysti se toinen asia, että tämä tunnustettu erinomainen ympäristönsuojelullinen taso saavutetaan, niin ne perustelut ja todisteet pitää olla niin kuin selkeitä, täsmällisiä ja perustua siihen objektiiviseen tietoon. No muutama nosto siitä kuluttajan suojasta tai kuluttajansuojalain niistä muutoksista kautta lisäyksistä. Siellä puhutaan totuudenvastaisesta tiedosta. Siellä lukee näin, että voi koskea erityisesti tavaran kestävyyttä, korjattavuutta, kierrätettävyyttä sekä muita kulutushyödykkeen ympäristöön, yhteiskuntaan ja kiertotalouteen liittyviä ominaisuuksia. Ja tuossa niin kuin nimenomaan se yhteiskunta on hyvä huomioida. Tässä puhutaan ympäristöväittämistä ja paljon just näistä tämmöisistä kierrätys-, kompensaatio- muista asioista, niin kuin kohta tuossa kerron. Mutta se yhteiskunta on siellä ihan yhtä lailla, eli nämä sosiaalisen puolen asiat tuotu esiin, eli jos on jotain väittänyt, että kuulutaan johonkin aloitteeseen sosiaalisella puolella tai muuta, niin siellä pitäisi myös sitten niin huomioida näitä samoja lainalaisuuksia periaatteessa, että mitä niistä väitetään ja miten, niin ne täytyy niin kuin ottaa myös huomioon, ettei keskitytä ihan pelkästään siihen ympäristöön. Ja sitten siellä on tämmöinen muutos merkityksettömistä seikoista, eli on niin kuin harhaanjohtava mainostaa tai etuna tämmöisiä asioita, jotka ei liity varsinaisesti siihen tuotteeseen tai sen ominaisuuksiin. Jossain toisessa webinaarissa kuulin tämmöisen gluteiniton pullovesi tai joku muu, eli jos ei sillä ole niin kuin merkitystä siihen kyseiseen tuotteeseen tai palveluun, sitä ei voida niin kuin etuna siinä sitten markkinoida. Ja sitten vielä pari nostoa sieltä muutoksista kuluttajansuojelua kiinni. Tosiaan tämä ympäristönsuojelullinen taso, mistä nyt sitten äsken tuossa jo vähän siinä terminä kerroin, niin siitä on aika tarkat sitten niin kuin määritelmät ja kohta tulee siitä sitten vähän tuossa lisää vielä, että miten siitä saa kertoa, miten siitä ei saa kertoa. Tämä on aika lailla sitä ydintä just, että se täytyy olla se niin kuin todennettavissa oleva puolueettomasti verifioitu ja niin edelleen. Ja sitten tässä on oikeastaan nimenomaan niin kuin hyvä puoli, tai Suomi on siinä aika hyvin pyrkinyt niin kuin yritysten puolta pitämään, että kun tämmöisiä ympäristönsuojelusta tasoa osoitetaan, tämmöisiä väittämiä tehdään, niin siinä täytyisi olla aina tämmöinen täytäntöönpanosuunnitelma, eli näyttää, mihin se niin kuin perustuu aika tarkastikin, ja näyttäisi nyt siltä, että se saisi olla niin kuin osana sitä kestävyysraporttia, että jos yrityksellä on jotain väittämiä, niin se, missä se täytäntöönpanosuunnitelma on, niin se olisi osa sitä kestävyysraporttia, että sen ei tarvitsisi olla niin kuin
aina niin kuin erillisenä dokumenttina siinä tuotteessa tai palvelussa. Se voi helpottaa tätä asiaa niin kuin jonkun verran yritysten kannalta siihen, että niitä väittämiä voidaan tehdä. Ja sitten tuosta hyödykkeiden vertailusta oikeastaan myös sitten muutos kautta lisäys, mitä nyt sitten vielä tulee, niin pitää antaa, jos niitä verrataan niitä hyödykkeitä keskenään tai johonkin muuhun, niin tiedot niistä käytettävistä menetelmistä, vertailtavista hyödykkeistä ja niin edelleen. Aika selkeää juttua, mutta siinäkin on ehkä tällä hetkellä näkyvissä vähän kaiken näköistä vertailua. Mutta joo, sitten siirrytään siihen mustaan listaan, eli siihen ytimeen, eli tähän niin kuin valtioneuvoston asetuksen luetteloon niistä asioista, mitkä on aina kiellettyjä, jos ei tarvitse miettiä edes sitä niin kuin kokonaisarviointia. Mä oon nyt ne tässä oikeastaan niin kuin jakanut 5 eri asiaan, ja nämä on nyt ehkä sitten tämän muutoksen myötä ne ydinjutut, minkä sisään, niin kuin, tai mitkä kannattaa niin kuin ainakin tarkistaa kaikesta omasta viestinnästä, että niitä ei siellä ole. Eli näissä ei ole mitään sen enempää soveltamista tai muuta, vaan nämä pitää olla, tai nämä on niin kuin oikeastaan tapauskohtaisesti arvioimatta joka tapauksessa aina kiellettyjä asioita. Ensimmäisenä tosiaan sertifioimaton tai vahvistamaton kestävyysmerkintä. Eli näitä löytyy aika paljon kaiken näköisiä omia, jonkun tekemiä, muita tämmöisiä lehtiä, stämppejä, labeleitä, mitä noita nyt sitten onkaan ikinä, missä lukee jotain tai ei lue jotain, niin ne on nyt jatkossa sitten niin kuin pistettävää pois. Eli kestävyysmerkinnällä tarkoitetaan yritysten omia tai jonkun muun tämmöisiä ympäristöominaisuuksia, yhteiskunnallisia ominaisuuksia koskevia merkintöjä, ja niiden esittäminen on nyt sitten kiellettyä, jos ne ei perustu sertifiointijärjestelmään, jos se ei ole viranomaisen vahvistama, eli just se, mitä tuossa äsken kerroinkin. Ja sille sertifiointijärjestelmälle on tällä valtioneuvoston asetuksessa niin kuin kriteerit. Siellä löytyy avoimuutta, asiantuntija, sidosryhmäkuulemista, valvontaa, sanktiomenettelyitä, puolueettomuutta ja muuta. Kerrotaan vähän lisää niistä, mutta varmasti käytäntö sitten aika pian osoittaa vielä, että mitä se nyt sitten tarkalleen ottaen tarkoittaa ja kuka noita sertifiointijärjestelmiä tai tämmöisiä niin kuin hyväksyttyjä leimoja voi sitten oikeastaan niin kuin tarjota. Mutta tässä kohtaa ainakin ne omat, mitä paljon tuotteissa on ehkä nettisivuillakin, jolla on tuotu niin kuin osoitettu näitä omia toimia, niin ne kannattaa ottaa sillä kyllä sitten pois. No toisena asiana, mikä on aina kiellettyä, niin on sitten markkinoida tai väittää tämmöisiä asioita, missä on laillinen pakote. Eli toisin sanoen, jos erityispiirteinä markkinoidaan jotain ominaisuutta, joka on lailla kaikille sama X-kemikaalia, isellä asbestia, jos on kielletty kaikilla kyseisen tuoteluokan niin kuin tuotteissa EU:ssa, niin se pitää poistaa sitten sieltä markkinoinnista. Se ei estä kertomasta sitä vaatimusten noudattamista, jos se on vain niin kuin osassa tuotteita siitä samasta kategoriasta sama, mutta sitten nimenomaan, jos on niin kuin kaikissa sama, niin semmoisia ei saa sillä olla. Kolmantena asiana sitten, mikä on aina kiellettyä, päästään nimenomaan tähän yleisiin ympäristöväittämiin. Tässä on varmasti aika paljon jumppaa tosi monilla yrityksillä. Näitä näkee tällä hetkellä hyvin paljon ja tämän kanssa niin kuin joudutaan työskentelemään. Vihreä, ympäristöystävällinen, biohajoava, hiiliystävällinen, näitä on vaikka millä mitalla, kun kuluttajatuotteita vaikka kaupassa katsoo. Ja ne pitäisi nyt sitten kaikki kitkeä sieltä syyskuuhun mennessä pois. Eli tosiaan niin kuin sanottu, yleiset ympäristöväittämät kieltää, jos taustalla ei ole tunnettua, relevanttia, erinomaista ympäristöllistä suojelullista tasoa, joka voidaan osoittaa, eli juurikin näitä ulkopuolisen virallisen sertifiointitahon niin kuin osoituksia. Ja tässä on mielenkiintoista, että täällä on mainittu, että myös epäsuorat vihjeet, värit, kuvat, symboliikka yhdistettynä sanallisiin viestiin voi muodostaa kielletyn yleisen ympäristöväitteen. Eli toisin sanoen niin kuin esimerkiksi tämä voisi estää jonkun tuoten nimen tai tavaramerkin käytön. Ja tämä on nyt sitten tosi mielenkiintoista nähdä, että kuinka tiukkaa se lain tulkinta on ja muuta, mutta näitähän on aika paljon. Väreillä kerrotaan tai symboliikalla kerrotaan ja niin kuin tuotemerkeillä, tuotenimillä saatetaan kertoa näitä asioita. Niin
Joo, tuossa on niin kuin työmaata, että käytäntö sitten tulee näyttämään, että miten tiukasti sitä sitten niin kuin jatkossa tulkitaan. Ja sitten tietysti se, että jos se väite tarkennetaan ja rajataan selkeästi johonkin tiettyyn, se ei välttämättä ole niin kuin yleinen väite. Eli jos se nyt lukee vaikka, että 100% pakkauksen tuotantoenergiasta on uusiutuvaa, niin silloin se on jo niin kuin huomattavasti selkeämmin rajattu kuin että ympäristöystävällinen pakkaus, jolloin se sitten pitäisi olla niin kuin, semmoinen niin kuin hyväksyttävä merkki. Sitten neljäntenä asiana oikeastaan että väittämä koko yrityksestä tai tuotteesta, jos se koskee vain osaa, aika simppeli, selkeä juttu, vaikka nyt tämmöinen kierrätysmateriaalista valmistettu tai jotain muuta, niin se on kielletty, jos se koskee vain esimerkiksi pakkausta. Eli ei voida niin kuin koko tuotteesta tai koko yrityksestä osoittaa tai tehdä tällaisia väittämiä, jos se todella koskee sitten vain niin kuin yhtä toimintoa tai jotain tiettyjä tuotteita tai muuta, ettei niin kuin kokonaisuutta. Ja tässä sama juttu, että ne yritystason väitteet on mahdollisia, ne on täsmällisiä, todennettavia ja kohtuullisia. Ja tuommoinen esimerkkinä sitten on ok, että fossiilisten polttoaineiden käyttö on vähentynyt jonkun X% koko yrityksessä, jos se voidaan niin kuin näyttää toteen. Ja sitten viimeisenä, viidentenä asiana, mikä on aina kiellettyä, niin on tämä kompensaatio hiilineutraaliusväittämä, mikä varmasti kans tulee tosi paljon aiheuttaa haasteita ja muutoksia näissä väittävissä ja markkinoinnissa. Ilmastoneutraali, hiilineutraali, nettonolla, monet näistä, mitä näkee tosi paljon erilaisissa tuotteissa, niin niistä tulee nyt sitten myös niin kuin kiellettyjä käyttää. Eli aina kielletty on esittää kompensointiin perustuvia väitteitä, joiden mukaan tuotepalvelu olisi päästöiltään neutraali, vähäpäästöisempi tai ympäristölle myönteinen. Ja tässä nyt on siis hyvä huomata, että näähän niin kuin nimenomaan puhutaan silloin näistä, että nämä ei ole ok, jos siellä on sitä kompensaatioa käytetty. Eli se just mitä tuossa onkin, että jos ne ei perustu siihen omaan tuotantoon, jos se ei ole niin kuin täysin itse tehdysti hiilineutraalita tai muuta, niin sitten se ei käy ja se ei saa myöskään perustua niihin sitten, että niin kuin siihen tuotteen elinkaaren tai arvoketjun ulkopuolisiin kompensaatioihin, että jos ostetaan jotain komponentteja tai jotain muuta kompensoituna, niin sitä ei voida laskea niin kuin hiilineutraaliksi tai nollapäästöiseksi. Ups, auttelaako pöytä nousee nyt? Olipas noin nollapäästöiseksi, vaan sitten se täytyy laskea ne todelliset päästöt, ja tämä vaikuttaa siihen, että aika varmasti ei niin kuin hirveän paljon pystytä enää näitä tällaisia hiilineutraaliusväittämiä näyttämään. Ja tämä ei tarkoita, että se olisi kielletty, että niitä kompensaatioasioita ei saisi kertoa tai niitä ei saisi tehdä, mutta se, että niitä väitetään niin kuin hiilineutraaleiksi, ilmastoneutraaleiksi, se tulee nyt sitten kielletyksi, että se miten niitä kerrotaan ja missä, niin siihen täytyy kiinnittää huomioon, se täytyy tehdä eri tavalla ja tarkemmin kuin sitten joskus aikaisemmin. Yes. Siinä oikeastaan se lista, noin 5 asiaa varmasti sellaista, mitkä kannattaa ottaa haltuun. Ja se, että miten tähän ylipäänsä nyt tähän kokonaisuuteen kannattaa valmistautua, niin just lähteä siitä, että tutustutaan tähän lainsäädäntöön, eli tässä ollaan nyt. Sen jälkeen tehdä tuosta väiteinventaaria, eli käydä läpi, mitä kaikkea meillä on, mitä me niissä kerrotaan, miten me niistä viestitään, tehdä ne tarvittavat muutokset, kouluttaa, ohjeistaa, yritystä ylipäänsä, sitä markkinointiosastoa, viestintää ja kaikkea, jotka liittyy, jotka sitä viestiä niin voisi ulospäin viedä. Ja sitten kehittää tämmöinen hallintaprosessi siihen, että miten näitä väittämiä sitten jatkossa hallitaan. Tästä muutama sana lisää. Näin rakennat väitteen, eli lähtee siitä, että kirjoitetaan se väite, mikä se nyt sitten ikinä siinä meidän tuotteessa, palvelussa onkaan niin kuin yhdellä lauseella. Rajataan se, mihin se väite liittyy. Liittyykö se koko tuotteeseen, johonkin osaan sitä tuotetta tai prosessiin, yritykseen tai johonkin ajanjaksoon tai johonkin muuhun. Rajataan se, että mihin se liittyy. Sitten mietitään, että millä me todennetaan ja todistetaan itsellemme tai muille, että se väite
siinä rajauksessa, missä se on, niin on sitten niin kuin totta, ja onko se sitten niin kuin ulkopuolisen verifioijan tai jonkun arvioijan mielestä myös totta. Onko siellä taustalla joku EPD-sertifikaatti tai joku muu vai mihin se perustuu? Sitten mietitään sitä sanavalintaa. Vältetään yleisväitteitä. Valitettavasti niin kuin markkinointiosastolle ne superlatiivit kannattaa jättää sieltä aika äkkiä pois ja katsoa sitten niin kuin sillain, että sillä sanavalinnoilla ei mentäisi siinä pieleen tai tehtäisi sitten niin kuin vääränlaista väittämää. Ja sitten kun ne on tehty, niin sitten myös mietitään sitä ylläpitoa. Milloin se vanhenee tai kuka sitä päivittää, sitä väittämää, onko joku tietty muutos, mikä laukaisee sitten sen päivityksen, että siitä täytyy taas katsoa tai jotain muuta. Ja sitten ehkä tässä kohtaa vielä enemmän kuin aikaisemmin näillä ympäristöväittämilläkin pitäisi huolehtia sen viestinnän tai viestin niin kuin omistajuus, että kuka siinä on sen asian päällä, kuka tarkistaa, että ne ei kerkiä vanheneen tai hyväksyy ne väitteet ja sitten tietysti myös niin kuin kuka kouluttaa, opastaa eteenpäin, että ne tehdään niin kuin oikealla tavalla. Sitten tarkistuslistaa vähän ennen kun tuommoista väitettä lähdetään julkaisemaan, niin juuri se, että onko se yksiselitteinen ja rajattu oikein. Onko todisteita tai sitä dokumentaatioa löydettävissä ja mistä. Eli onko siinä linkki, liite, pystytäänkö se siinä saman tien sen väittämän yhteydessä osoittamaan oikeaksi. Ja sitten tietysti se, että onko se vertailu reilu. Jos on tehty jotain vertailua, niin onko se ajanjakso sama, rajaus sama, tai mihin se perustuu se vertailu sen väittämässä. Sitten jos käytetään näitä merkintöjä, leipeleitä, niin kuin sanoin, siinä tosi tarkkana, että mikä se on sen merkinnän tai sen merkintekijätaho, onko se riippumaton ja selkeä, onko se niin kuin hyväksytty taho näissä tekemään niitä. Ja sitten jos käytetään tätä kompensaatioon, niin onko se erotettu niistä vähentämistä ja niin kuin viestitty sitten oikealla tavalla. Ja sitten yksi, mihin monesti myös törmää, niin onko se sama väite kaikissa kanavissa, ihan tämmöinen oikeastaan aika tämmöinen konkreettinen tekninen asia, että kun niitä lähdetään muuttamaan, niin sitten ettei se jää mihinkään sitä samaa tai väärää väittämää tai vanhentunutta väittämää tai muuta, että se muutetaan sitten ihan niin kuin joka paikkaa. Ja sitten se, että se sisäinen hyväksyntä, omistajuus näille väittämille on määritelty, että ne pysyy sitten jatkossakin niin kuin ajan tasalla ja mukana, niin se on tärkeää. Yes. No vielä muutama sana, voidaanko tästä saada kilpailuetua? Mun mielestä ehkä voidaan. Tämä on semmoinen asia, että kun se on nyt sitten niin kuin täysharmonisoivaa, se on kaikissa EU-maissa sama lainsäädäntö ja samaan aikaan, toisin kuin esimerkiksi vaikka CSRD-hommissa oli, niin tämä on kuitenkin niille yrityksille, jotka tekee pääsääntöisesti niin kuin hyvin näitä asioita, niin kuin Suomessa yritykset tekee, niin helpompi toteuttaa. Toi ei ole mikään niin kuin mahdottomia muutoksia kuitenkaan monille noi tiettyjä poikkeuksia lukuun ottamatta noi lainsäädäntömuutokset. Ja sitten se auttaa tietysti kilpailussa, tai sillähän sen pyritään, että se auttaa niitä, jotka tekee ne hyvin ja joilla on ne asiat niin kuin hyvin hoidettu, niin silloin ne saa siitä enemmän etua. Tällä hetkellä se on ollut vähän semmoista monesti, että se, joka vaan rohkeammin markkinoi, niin saattaa saada sitä niin kuin etua. Että kyllähän tämä siinä mielessä pitäisi parantaa suomalaisten yritysten ja hyvin näitä asioita niin kuin hoitavien yritysten asemaa. Se, että mitä se sertifiointi on, ketä ne sertifiointitahot on, kuinka tätä lainsäädäntöä nyt sitten tullaan tarkastelemaan tiukasti ja niin poispäin, se tietysti vähän määrittää myös sitä tulevaa, mutta se, että se uskottavuus, vastuullisuus viestintään parantuisi niissä vaikka pakkauksissa, mitä siellä kaupassa näkee, niin ne viestit olisi oikeasti semmoisen, niistä näkisi sen, mihin se perustuu ja siihen voisi luottaa, niin kyllähän se tekisi myös sitä, että se kuluttaja todennäköisesti alkaisi enenevissä määrin niin kuin uskoa niihin ja se vaikuttaisi niin kuin ostopäätöksiin ja niin poispäin. Ja just oikeastaan se, että se luottamus voi rakentua paremmin, kun ne alkaa niin kuin pureen niin sanotusti tämä lainsäädäntö ja niitä väittämiä sitten paremmin sinne saadaan ja niihin uskotaan. Ja sitten tietysti se, että kun ne väitteet on kunnossa, säädännöt ja niin kuin säädökset on yksiselitteisempiä ja ohjeet on niin kuin selkeät, niin sitä viestintää voidaan taas tehdä rohkeammin niiden
raamien sisäpuolella, missä toimitaan ilman, että tulee sellaista pelkoa sitä viherpesuleimasta tai muuta. Tätäkin kuitenkin jonkun verran näkyy, että yritykset tekee hyvin ja viestii ehkä niin kuin tietämättäänkin vähän väärällä tavalla jostain asioista, jolloin sitten siinä äkkiä voi käydä, että semmoinen niin kuin hyväkin asia kääntyy itseään vastaan. Tämä auttaa tietysti siihen, kun säännöt selkeytyy ja on kaikille samat, että semmoista tahatonta kämmiä ei sitten niin helposti kävisi. Yes. Miten me sitä on lähdetty taklaan, niin meillä on tämmöinen viherväittämä klinikka, kohtalaisen itse asiassa kevyt tehdä yrityksillekin. Väiteinventaariosta lähdetään liikkeelle, kerätään se kaikki viestintä, katsotaan missä se on ja aletaan luokitteleen, priorisoimaan ja suunnittelemaan muutoksia niille väitteille, että minkälaisia ne on, mitkä on niitä selvästi kiellettyjä, mitkä on sillä riskialueella ja niin poispäin. Sitten ne väittämät, mitkä on kunnossa tai mitkä siellä säilyy ja pidetään, niin tehdään nyt tämmöinen todentamispaketti, eli että varmistetaan, että ne on niin kuin oikein ja se, että se tieto ja väittämä, mitä siellä on, niin pystytään sitten todentamaan ja hyödyntämään sitten jatkossa. Ja sitten tietysti se ylipäänsä se viestinnän terävöittäminen, katsotaan tosiaan ne superlatiivit pois ja kaikki muu semmoinen sieltä niin kuin yleisesti, että se menee sitten oikein, mutta kuitenkin sen yrityksen viestin mukaisesti, niin se on sitten se seuraava vaihe. Ja sitten lopuksi oikeastaan luodaan sitten semmoinen niin kuin hyväksyntäprosessi, ylläpito, että miten näitä varmistetaan, miten jatkossa, kun tulee uusia, miten niiden kanssa sitten niin kuin toimitaan. Niin sillä toimilla se oikeastaan saadaan se koko prosessi aika hyvin toimimaan. Yes. Muutama minuutti jäljellä, 4 minuuttia, että sitä tarkalleen ottaen mä tässä vaiheessa kiitän. Ja tuosta löytyy muutama linkki, siinä on vähän lisälukemista tästä samasta aiheesta. Ja sitten tuosta ylimmästä linkistä pääsee varaan suoraan palaveria, jos haluaa jutella enemmän meidän kanssa näistä asioista tai muista, ja sitten punaisella laitoin vielä tuohon, meillä on nyt tulossa Kaikuvuon Ilkan, tämmöisen hallitusammattilaisen kanssa mielenkiintoinen webinaari, ensi kuussa hallitustyö ja ESG, niin siitä tulee pian meidän sivuille linkkiä, mutta kannattaa sinne sitten tulla kans, jos haluaa. Ja tämä oli oikeastaan tässä. Lyhyesti, jos kerrotaan samalla kun alan täältä etsiin, että onko siellä kysymyksiä, niin kannattaa tosiaan tämän kanssa toimia nyt. Siellä on niin kuin vahvasti tosiaan sanottu, että syyskuun jälkeen, vaikka olisi jotain vanhoja pakkauksia tai muita, jossa lukisi vielä vanhoja tekstejä, niin ne pitäisi olla kaikki sieltä niin kuin pois. Eli tämä tietyllä tavalla voi jopa aiheuttaa jonkinlaista hukkaakin johonkin asioihin, mutta sitten niin kuin syyskuun jälkeen ei saisi oikein missään, ei saisi lukea enää sitä hiilineutraali sitä tai tätä tai jotain muuta tämmöistä, jos ei se ole todennettavissa. Eli mitään siirtymäaikaa ei sitten enää syyskuun jälkeen ole, aika ehdotonta ollaan siinä mielessä tietysti etenkin tuommoisissa, kun jos jotain printataan tai on jotain pakkauksia, niin kannattaa alkaa viimeistään nyt toimia. Että nettisivuja on tietysti helppo muokata nopeastikin, mutta varsinkin kaikki tuollainen fyysinen, niin ettei sinne mene sitten mitään vääriä tietoja. Yes, mutta me autetaan myös mielellämme, jos kysymyksiä tulee. Nyt mä kaivelen täältä, että löytyisikö täältä sitten vielä kysymyksiä, onko esitetty. Iseltään näyttäisi, että ei, eli joko on ollut selkeää tai sitten on ollut tosi epäselkeää tai sitten ei ole kuulunut ollenkaan. Pieniä teknisiä haasteita oli esimerkiksi tosiaan tuo pöytä lähti nouseen tuossa kesken esityksen, mikä on aina mielenkiintoinen juttu. Mutta jos ei kysymyksiä, niin sitten mä kiitän ja toivotan mukavaa keskiviikkoaamun jatkoa ja palataan asiaan. Saa ottaa tosiaan yhteyttä, jos kysymyksiä tulee. Kiitos. Me palataan myöhemmin sitten tallenteen ja matskujen kera teille. Moi moi.